Nuutti Viitasalo, Niklas Salmari, Rauman Lukosta. Nuutti, tänään vastasi sun vanha joukkue Saipa. Onko erityislatausta ilta? Totta kai. Pieni erikoislataus, mutta yksi peli kaikkien näiden joukossa. Paljon laitat rahaa ollut tänään? En uskalla ääneen sanoa, ettei koto kuulu. Keskiviikkona tehoilit Mikkelissä maalin ja syötön merkeissä ja nyt kasassa on 7 pistettä, 4 vähemmän kuin Almarilla. Miten summaisit oma alkukauttasi yhteen? No toi kertoo aika paljon siitä sitten, mutta ei ihan ollut tyytyväinen, että vielä saisi ehkä tehokkuutta olla lisää ja tälleen näin, mutta ihan tyytyväinen. Olette pelanneet Petersin kanssa koko kauden yhdessä. Kuvaile vähän millaista Petersin kanssa on pelata ja mitä tuotte pakkiparina peliin? On ollut kiva pelata kyllä. Että iso mies liikkuu hyvin ja on hyvä pelikäsitys, niin on kyllä tykännyt pelata koko kauden. Että kyllä me paljon tuodaan vähän niin kuin joka osa-aluetta pelistä. Mites monessa pelissä tilastot ja matsihallinta on ollut meillä, mutta tulos ei ole seurannut perässä. Kuinka paljon tästä on puhuttu kopissa ja miten tämä käännetään meidän eduksi? Ollaan me niitä käyty läpi ja tiedostetaan tilanne, mutta voitostahan me pelataan, niin loppujen lopuksi ei niillä tilastoilla ei ole sen suurempaa merkitystä, jos ei pinnoin saada, että voitosta pelataan. Sulla on väitetysti usein joukkojen tyylikkäimmät kengät jalassa. Onko viime aikoina tullut ostettua mitään uusia kenkiä? On muutamat kengät tullut ostettua ja kiva saada tämmönen osoitus, että tuntuu hyvältä. Väitetysti. Kiitos Nuutti Viitasalo. Kiitos.